Tervetuloa seuraamaan Maailmankuvia-sarjaa. Tällä kertaa tiemme on vienyt Kemiin. Täällä tapaamme Juha Tulkin, joka on viimeiset 20 vuotta toiminut kukkaterapeuttina. Kiitoksia, että saimme tulla vieraaksi sinun luoksesi tänne kauniiseen kotiisi. Kiitos, kivaa kun tulitte. Kyllä. Yleensäkin tässä Maailmankuvia-sarjassa me tutustumme ihmiseen, kuinka hänestä tuli se henkilö, joka on tänä päivänä, eli tavallaan tämmöiseen henkiseen elämäntarinaan. Ja tänään meillä olisi tarkoitus tutustua sinun tarinaasi. Oletko ihan alkuperäinen, syntyperäinen kemiläinen vai oletko junan tuoma? No, olen syntynyt tässä samalla rannalla, missä nyt asun. Kylläkin vähän ylempänä, eli tuolla Laivaniemessä, Kemin ja Tornion puolessa välissä. Merenrannalla sielläkin olen syntynyt ja sieltä parivuotiaana muuttanut Kemiin ja sieltä sitten alle parikymppisenä Etelä-Ruottiin ja sieltä Haaparannalle ja Kemin maahan ja nyt Kemiin. Eli ympyrä on sulkeutunut takaisin nyt tänne kotikonnuille. Että joo, samalle rannalle takaisin. Kyllä. Vähän alemmas vaan. Meri on ilmeisesti aina ollut hyvin tärkeä rooli ja merkittävä tekijä elämässä. Tänäkin päivänä asut meren rannalla. Joo, kyllä se joku siinä meren energiassa on, että se oli mulla unelma ollut pitkään se meri. Jostakin syystä meri, että järvi ja joki ei ole sama asia. Että en tiedä minkä takia, mutta niin, kyllä. Näissä sarjoissahan me tutustumme ihmisen henkiseen maailmankuvaan ja siihen, miten tämä on itse kullekin tullut, tämmöinen omalaisessa maailmankuva. Ja miten sinun kohdalla, oliko sinun perheessäsi tällaista henkisempään ajattelusuuntaukseen valmiuksia ja lähtötiloja, vai millä tavalla sinun lapsuus lähti? No äitillä on kykyjä niin kuin nähdä. Mm-hmm. Nähdä ennalta, että hän on muun muassa tämän Olof Palmen murhan kertoi etukäteen, ja silloin jo sanoi, että sitä koskaan ei löydetä sitä murhaajaa, niin kuin ei ole löydettykään. Mm-hmm. Hiihtoliittoskandaalit ja läheisten tuttavien kuolemat. Hän monesti jotakin sattui, mistä hän päätteli, että kohta varmaan joku tuttava kuolee. Ei mennyt päivä kaksi, niin tuli ilmoitus, joku lähin oli kuollut. Ja sitten no isä on kuollut, kun mä olen 6-vuotias, että isästä ei hirveän paljon ole tietoja, mutta että äitin isä on sitten semmoinen, joka on yrteillä parantanut ihmisiä. Ja sitten myös kuullut, että isän isällä on ollut tämmöisiä intuitiivisia kykyjä. Että eli toisin sanoen suvussa ja useammassa polvessa jo voisin näin sanoa menevän tämä henkiset kyvyt ja tällaiset niin kuin henkinen kiinnostuneisuus. Joo. Et itse luin jo tuossa murkkuikäisenä luin parapsykologiaa ja se jostakin syystä kiinnosti tämmöinen asia, enkä sen kummemmin osannut sille syytä sanoa, ja no sitten jossakin vaiheessa alkoi kiinnostumaan paljon monet muut asiat, kaljajuonti ja pailaus ja hauskanpito, ja totta kai se edelleenkin kiinnostaa, ei niinkään kaljajuonti, mutta hauskanpito. Ja sitten mutta sitten mä olin niin kuin hyvin huolestunut itsestä, koska vaikka kaikki oli hyvin niin kuin ulkoisesti, että oli työpaikka ja oma kotitalo ja ystäviä ja kaikin puolin kunnossa, mutta kuitenkin mä monena aamulla niin kuin heräsin siihen ajatukseen, että mä haluan elää. Ja jostakin syystä olin hyvin masentunut, ja,
Ja sitten yksi mun tuttava valitti selkä- eikä jalkakipua ja sanoi, että tuolla Kaakamossa olisi hyvää hieroja kuulemma, mutta kun hänellä ei ole autoa, että hän ei pääse sinne. Ja mä sitten lupasin, että no mä voin vie sut sinne. Ja tästä sattui olemaan Hirvostalon Jukka Ilmari. No Jukka Ilmari, kun on selvänäköinen ihminen, niin hän näki tämän mun tilan varmaankin. Ja alkoi mulle puhumaan sitten, että omilla ajatuksilla voi muuttaa omaa elämää. Ja siitä lähti. Mä varasin Jukalle kanssa ajan sitten. Ja siitä lähti meidän, niin että Jukka Ilmari tavallaan mut tälle ohjannut tälle tielle. Ja alussa toimi hyvin paljon tukena ja apuna ja antoi työkaluja. Että siitä niin lähti. Kuitenkin nämä asiat ei ihan tuntemattomia sinällä ollut, koska äidillä oli tätä näkemisen kykyä. Vaikuttiko tämä tausta jollain tavalla myöskin siihen, että tämä ajattelumaailma oli avautunut jo vähän lapsuudessa, vaikka se sitten sulkeutukin tuossa nuoruusiässä? No joo. No ei sitä hirveän paljon äiti puhunut niistä, eikä sillä lailla. Että kyllä se varmaan semmoinen joku sielun ohjaus tietenkin oli, että tai ehkä se oli niin kuin pakko, että oli niin paha olla itsensä kanssa ja kuitenkin halusi tehdä sille asialle jotakin ja lähteä eheyttämään itseänsä ihmisenä. Ja mä oon niin kuin kiinnostanut tosiaan, niin kuin kerroin, että ihan lapsuudesta asti ihmisen mielen toiminta, miten mieli niin kuin toimii ja kuinka mä itse voin vaikuttaa siihen omaan elämään. Ja mun piti käydä semmoinen aika rankka prosessi, ja on käynyt useampia rankkoja prosesseja läpi, jossa mä oon opiskellut oikeasti ymmärtämään sitä ihmisen mieltä. Et se mua on niin aina ollut semmoinen kiinnostanut, että totta kai myös tämä fyysinen terveys ja sen hoitaminen ja paljon siihenkin on perehtynyt, mutta jotenkin aina se mielen, se on niin jostakin syystä mä oon niin viehättänyt. En osaa sille syytä sanoa. Kyllä. No tosiaan Hirvonsalon Jukka oli ehkä sitten se aikuisiän merkittävä kohtaaminen, joka sitten muutti hieman sitä ajattelun suuntaa. Varasit ajan hänelle, mitä sen jälkeen tapahtui? No Jukka Ilmari alkoi puhumaan mulle sitten näistä henkisistä asioista, eli siitä omasta henkisyydestä, ja Jukka Ilmari ei edusta mitään tiettyä uskontoa tai tiettyä ajattelusuuntaa, eikä sillä lailla, että aika paljon hän on saanut tietenkin ohjausta, itse opastusta enkeleiltä ja muita henkioppailta ja auttajilta sitten. Ja kun selvänäköinen on, niin sitten tietenkin helppo sitten on toimia siinä työssä, mitä hänellä niin kuin oli. Että hänellä oli paljon tietoa, semmoista, joka auttoi mua tosi paljon. Sain niin kuin pääsin paremmin lähelle sitä omaa sisäistä rauhaa. Ja se on tavallaan se toinen, mitä mä oon niin kuin kaivannut, semmoista sisäistä rauhaa. Että mulla on niin kuin rauha itteni kanssa. Ja se on ollut semmoinen niin kuin joku tietoinen tai tiedostamaton kaipuu, ja siihen on niin kuin pyrkinyt. Kyllä. Et vaikka paljon ihmisiä on auttanut matkan varrella tässä oikeastaan lapsesta tai nuoresta asti, mä muistan, että jostakin syystä mulle ihmiset tuli niinku kertoon omia huolia ja murheita. Ja moni sanoi, että kun eihän kellekään muulle näitä ikinä niinku puhunut. Että joku mun persoonassa on semmoinen, että ehkä se on, että mulle on helppo. Niinku edelleenkin paljon ihmiset puhuu semmoisia asioita, mitä ne ei muille välttämättä uskalla. Toisinaan sanotaan, että ihmisellä on syntyjä jo se parantajan leima otsassa, ja ihmiset sen huomaa, vaikka se ei mitenkään siinä luekaan. Niin. No tosiaan, niin Hirvonsalon Jukka herätti sinun ajattelumaailmaa vähän uusille urille ja ehkä terveemmillekin raiteille, jos ajatellaan sitä siihen asti ollutta elämää, niin mikä et ollut sitten kuitenkaan hirveän tyytyväinen, ja se masensi. Minkälaiset asiat tulivat elämään tässä muutoksessa? No tietenkin luin alkuun hirveän paljon, että mä aloin niin kuin lukemaan valtavasti tämmöistä henkistä kirjallisuutta ja yleensä niin kuin tähän henkiseen hyvinvointiin ja totta kai me fyysiseen hyvinvointiin, mutta ne pitää henkinen hyvinvointi mua on kiinnostanut. Ja sitten tietenkin tuli paljon muitakin oppaita ja
muistan vielä, kun Jukka Ilmari sanoi mulle, että kun mä sitten kiinnostuin tästä polusta, että no mistä mä tiedän, että jos mä haluan niin kuin oppia jotakin uutta asiaa tai ymmärtämään itseä tai elämää, niin että mistä mä saan niin kuin oikeanlaisia niin kuin opettajia tai auttajia. Mm-hmm. Niin Jukka Ilmari sanoi elävästi jäänyt mieleen ja varmaan aina muista sen, että Juha, sun tarvii vaan niin kuin pyytää ja sulle johdatetaan. Ja näin on käynyt. Että se on hurjaa, kun sitten on niin kuin ihan, voi sanoa, että ympäri maailmaa semmoisia ihmisiä on, ihan Intiaan myöten on mulle lähetetty 4. kuukaudessa kaveri, kun mä en päässyt Intiaa opettelemaan. Mä halusin jostakin syystä tämmöisen intialaisen kurun itselle ja kun mä en päässyt Intiaan, niin Intia tuli Kemiin 4. kuukaudessa mun kanssa. että kaveri, jolla Jukka Ilmari ja muutama muut, joka näkee auroja, sanoi, että täysin puhas kullanvärinen aura ja se oli ihan huipputyyppi kyllä se kaveri. Ja siihen kohtaan elämään se oli paras mahdollinen opettaja mulle ja taas sitten jotkut on ollut vähän lyhyemmän aikaa. Minkälaisia asioita opit tältä intialaiselta viisalta? No aika paljon me meditoitiin. Että hän on ollut, oli opettajana tässä Oso meditaatiokeskuksessa, missä Oso itse asui ja oli siellä opettajana. Ja hän sitten oli opetellut erilaisia meditaatiotekniikoita. Mutta varmaan eniten mä opin häneltä hänen läsnäolon kautta. Kyllä. Että hänen läheisyys ja hänen lähellä oleminen, niin se vaikutti minuun tosi positiivisesti. Että se kyllä mun niinku sitä omaa valoa toi niinku huomattavasti paljon esille ja meillä on tosi hauskaa yhdessä. Kyllä. Tästä monet muutkin henkilöt on keskustelleet, että tavallaan kun on löytynyt semmoinen henkinen opettaja, niin hänen opettajan tavallaan tämä aura tai tämmöinen niin kuin henkinen energiakenttä on myöskin sille oppilaalle puhdistava ja tavallaan niin kuin hyvinvointia lisäävä, jos näin sanoisin. Joo. Jos mullakin aika myöhäisessä vaiheessa mä sen niin kuin huomasin itsekin omassa työssä, kun mä olin käynyt omia juttuja itteni kanssa läpi. Ja mäkin paljon aikoinaan pitiin luentoja ja kursseja ja puhuin ihmisille asioita, mutta se oli silloin vasta tietoa. Mutta sitten kun oli käynyt omia prosesseja läpi ja käyttänyt sitä tietoa niin kuin itsensä kanssa hyväksi, niin se muuttuikin tietoisuudeksi. Ja se nyt huomaa, kun mä keskustelen ihmisten kanssa ja mä annan vaikka jotakin työkaluja ja vinkkejä, niin ne auttaa sitä ihmistä paljon enemmän, koska siitä välittyy, ei pelkkä tieto, vaan myös tietoisuus välittyy sitten niille ihmisille ja tavallaan se tietoisuus jollain tavalla vaikuttaa siihen, että se toinen ihminen niin kuin omalla tavallaan löytää sen saman asian. Tiedosta ikään kuin tulee elävää niin, tietoisuudessa. Kyllä. Ja se helpottaa, koska se sama tietoisuushan meissä on kaikissa potentiaalina. Mutta tavallaan tietoinen ihminen, kun se jollakin alueella etes on tietoinen, niin se sillä alueella pystyy niin kuin auttamaan sitä toista ihmistä omalla olemassaololla jo pelkästään, niin saamaan sitä niin kuin omalla tavallaan sitä samaa tietoisuutta käyttöön. Kyllä. Mitkä on nämä tietoisuuden harjaannuttamiskeinot tänä päivänä? Onko se meditaatio? Joo, kyllä mä meditoin ja sitten meditaatio varmaan on semmoinen. Ja sitten mä teen niin kuin persoonatasolla, mä ajattelen niin kuin sillä lailla, että se sielu niin kuin tietää tasan tarkkaan. Mä ajattelen, että sielu on niin kuin Jumala minussa. Ja että se sielu kyllä tietää niin kuin tasan tarkkaan, mitä se elämältä haluaa. Mutta mun tehtävä on vaan niin kuin eheyttää tämä niin kuin persona tai tämä Juha Kalevi-tulkki, että se pystyy toimimaan sillä lailla, että jos siellä on jotakin pelkoja tai vääriä uskomuksia itsestä, niin ne estää sitä sielua toimimasta. Sielu ei pääse esille sieltä sillä lailla, kun se niin kuin haluaisi elää. Ja mä teen töitä sen oman sisäisen niin kuin lapsen vapauttamiseksi. Et mä käyn tavallaan itseni kanssa keskustelua ja on sitä mieltä, että kaikki mun ongelmat on vain ja ainoastaan minun Juhan välisiä ongelmia. Että se ulkoinen maailma vaan sitten mulle peilaa ja mä koitan tavallaan niin kuin, että mä ajattelin, että mun elämä on niin kuin näyttöpääte, joka näyttää mulle, missä mä meen.
Ja sitä täytyy niin rehellisesti vaan katsoa. Ja sitten kun siellä on joku särö ja vähän huono, mitä tämä mulle tarkoittaa. Ja sitten mä lähden tutkimaan sitä itsessäni. Ja kun mä löydän, että aha, tämä tarkoittaa niin tätä. Mut sitten tuo, ja sitten mä alan niin työstään sitä. Kyllä. Mutta sen on huomannut monesti, että mä tiedän, että mä oon joku tosi tietoinen ja mä tiedän, että mä oon niin hyvä tässä auttamistyössä. Mutta mä myös tarvin myös niin auttajan. Aivan, aivan. Että edelleen tarvin niin että jostakin syystä vaikka se joku mun auttaja, niin se monesti mulla on joku ongelma, niin se käyttää ihan samoja sanoja, mitä mä annan tavallaan vinkkejä mun autettaville. Mutta kun mä kuulen sen toiselta, niin se loksahtaa paikalle. Kyllä. Joku hassu homma tässä on. Että. Tosiaan mainitsit, että silloin Hirvonsalon jälkeen tuli tämä intialainen henkilö 4 kuukaudeksi. Onko tämä henkilö tänä päivänä sinun tämmöinen niin kuin henkinen opettaja tai kenen puoleen käännyt vai onko tämä henkilö vaihtunut? No siinä välillä oli kyllä ja monta muutakin, että oli, saattoi tulla sillä lailla elämäjärjesti, kun mä olin tuossa Kemin henkisen kehityksen puheenjohtajana, niin sitten kun tuli tämmöisiä vierailijoita sieltä sun täältä, niin sitten ne ohjattiin niin kuin mun tykö sitten majoittumaan. Ja sitten mä pääsin niiden kanssa keskustelemaan sitten semmoisia asioita. Tai vaikka en ollutkaan, niin saattoi tulla joku, muun muassa aikoinaan muista Larssoni Liisa, piti ripöytin kursseja Torniossa ja sitten tämä perhe, mihin sen piti mennä niin kuin majoittua, niin tämä rouva soitti vähän sieltä, voisiko millään, että kun heillä sattuu tämmöinen joku ikävä juttu, että hei millään voisi Liisaa ottaa, että voisitko sä ottaa Liisan niin kuin majoittaa. Mä sanoin, totta kai mä Liisan majoitan. Ja Liisan kanssa sitten sain keskustella just niitä asioita, mitä mulla sillä hetkellä oli, niin kuin, aivan. Mitä mä työstin. Että elämä on niin kuin johdattanut mun eteen näitä auttajia tosi paljon. Mutta tämä Deva Kiran, joka oli täällä, niin hän lähti täältä ja sen jälkeen ei ole muuta kuin sitten Facebookin kautta oltu, että mulla ei semmoista niin kuin yhtä yksittäistä tavallaan niin kuin opettajaa ei ole. Että periaatteessa mun opettajia on kaikki. Jokainen, ja, joka vastaan tulee omalla tavallaan. Kyllä. Ja yksi parhaita opettajia oli minun essikoira, joka tässä siirtyi henkimaailmaan joku aika sitten, yksi parhaita opettajia. Minkälaisia asioita hän opetti sinulle? Niitä on niin paljon, että varmaan se elämä, ilo, leikkisyys ja loppuaikalla vähän rankemmat opetukset. Mutta. Kyllä. Toitkin tässä haastattelussa jo esille sitä, että kuinka se sisäisen lapsen vapauttaminen on niin kuin hyvin tärkeässä roolissa omassa henkisessä kehityksessä. Ja muun muassa kirjailija Richard Park on aikoinaan kirjoittanut Koha siivilisen kirjaa nimenomaan tästä aiheesta, kuinka hän on aikoinaan teljennyt sen oman sisäisen lapsen ahdistavaan tyrmään ja sitten hän menee tutustumaan siihen lapseen ja se siellä odotteleekin niin kuin liekinheittimen kanssa. Mutta tavallaan se, että mitä kaikkea se sisäinen lapsi sinulle edustaa, minkälainen on se ideaalinen minä, jollaiseksi haluat niin kuin tämän henkisen kehityksen kautta kehittyä? No, mä en ajattele tuolla lailla. No, kerro vaan millä tavalla. Joo. Eli mä ajattelen niin kuin sillä lailla, mäkin luulin ensin joskus aikanaan, kun mä lähdin tähän prosessiin, eli mä lähdin tutustumaan itseeni, että mun täytyy niin kuin tietää, minkälainen se Juha niin kuin oikeasti on, tai minkälainen se sielu minussa oikeasti niin kuin on. Ja nyt kun mä oon tehnyt sitä prosessia, niin nyt mä niin kuin ymmärrän sen, että se ei ole se pointti. Tai oikeastaan mä oon pitkään jo sen tajunnut, että mun tehtävä on tavallaan niin kuin purkaa pois kaikki semmoiset valheelliset uskomukset. Mun tehtävä on purkaa vaan ne pelot, joilla mä itse itseään niin kuin rajoitan. Ja se sielu itsessään, niin se on alati muuttuva. Että ei se, kun sielu, mä uskon, että mä aika pitkälle elän sen sielun ohjaamana jo. Ja on jopa hetki, että ollut valaistuneessa tilassa. Alkuun ne kesti muutaman minuutin tai muutaman sekunnin ja nyt on saatanut kestää 2-3 tuntia. Niin se sielua oikeastaan niin vähäkään kiinnosta, mitä se on niin huomenna, edes tunnin päästä. Ja sielu oikeasti elää tätä hetkeä.
Onko tässä sitten kysymyksessä tavallaan niin kuin sen todellisen minän vapauttaminen, ei niinkään kehittyminen joksikin, vaan se, mikä sinä jo olet, niin sen muistaminen ja vapauttaminen? Kyllä, kyllä. Ja tietoisuus totta kai kehittyy tässä niin kuin sivulla, koska tavallaan se mieli ei ole, se valhe, se väärä minä ei ole niin kuin sotkemassa sitä. Että niin kuin mä itse en edusta mitään uskontoa tai ajattelusuuntaa, mutta mä ajattelen niin kuin sillä lailla, että meissä kaikissa on semmoinen niin kuin jumalallisuus, semmoinen korkeampi tietoisuus, Jumala minussa, tai mitä nimeä siitä kukaan sitten käyttää. Ja tavallaan mä koen, että sielu on se. Ja silloin kun se sielu pääsee tuota vapaaksi ja että tavallaan se mun mieli tai ego ei niin kuin sitä enää rajoita, niin silloin mä koen, että mä niin kuin parhaalla mahdollisella tavalla palvelen Jumalaa. Kyllä. Mutta mitä se sitten se sielu haluaa niin kuin tehdä, niin kuin tällä hetkellä voi sanoa aikaisemmin, mulla oli tosi tarkkaa tietää, mitä mä teen tunnin päästä huomenna ja niin edelleen. Ja tänä päivänä mun ärsytys pitää tietää, koska en mä halua. Että mä elän tässä hetkessä ja mulla on koko ajan tavallaan se tulevaisuus, niin kuin haluan pitää se auki. Mm-hmm. Kyllä. Että sitten siinä hetkessä näkee, että jos tää tuntuu hyvälle, mä teen näin, ja jos ei tunnu hyvälle, sitten mä en tee niin. Kyllä. Eli toisin sanoen, niin onko tässä kysymyksessä eräällä tavalla tietoisuuksien yhteen sulauttaminen, että on se päivätietoinen mieli, joka tekee näitä persoonatason asioita, ja sitten on tämä korkeampi tietoisuus, joka olemme meidän ikuinen itsemme. Onko tavallaan näiden eheyttäminen tässä henkisen matkan niin kuin semmoinen päätehtäviä? No joo, kyllä. Se voisi ajatella, että ja se toimii vähän, mä ajattelen sen sillä lailla, että paljon henkisissä piireissä ajatellaan niin, että se ego täytyy niin kuin jotenkin saada nujerrettua ja tapettua. Kun mä taas ajattelen sillä lailla, että se ego tai mieli tai miten sen haluaa ajatella tai nimetä, niin se on vähän niin kuin villihevosen kesyttämistä. Koska se tavallaan se mielihan on valtava luova kapistus. Kyllä. Sehän on hurja luova. Sehän luo hetkessä, sä tapaat tuolla, ja niin kuin itsekin joskus, kun on poikamiehenä ollut ja tavannut jonkun kauniin naisen, niin sehän on 5 minuutissa jo mennyt naimisiin sen naisen kanssa ja tuota, pieni tupa ja ponttumaan. Ja sehän on rakentanut koko tarina jo niin pienessä hetkessä. Kyllä. Ja tämähän ei ole ongelma, mutta tavallaan se haaste on siinä, että pysyy kuitenkin, muistaa se, mikä on totta. Kyllä. Minkälaisia asioita niin kun määrittelisit niin kun egon ominaisuuksiksi? Mitkä asiat niin kun kuuluu meidän egoomme? No se on aika lailla semmoinen kaikkivoipainen. Että se ainakin itsellä ja mitä on niin kuin monien muiden asiakkaiden ja ihmisten kanssa keskustellut, niin se on vähän semmoinen kaikkivoipainen, että se kuvittelee, että no yhdelle asiakkaalle tässä havainnollistin tässä, kun on tämä Marimekon tabletti, niin että tavallaan sun ego on niin kuin tämä musta pilkku tässä näin. Ja se sisältää kaikki vaan sen, mitä sä oot jo kokenut tässä elämässä. Jos et ole tyytyväinen sun elämään, niin sun täytyy tavallaan mennä astua tämän niin kuin ulkopuolelle. Että tavallaan se toisenlainen elämä on täällä ulkopuolella, jos et sä tähän elämään ole tyytyväinen semmoinen kuin se on. Mutta se mieli koittaa löytää sen uuden täältä sisältä. Kyllä. Ja tämän takia niin kuin monesti me tarvitaan se toinen auttaja, koska se mun oma mieli tai ego, niin se ei niin kuin koskaan tarjoa mulle mitään uutta. Ja tämä on monelle niin kuin haaste, koska niin kuin itsekin aikana mä 10 vuotta koitin muuttaa itseä pelkä omaa mielen avulla. Ja sitten mä ihmettelin ja kirosin tuon yläkertaan, että miksei tämä homma niin kuin toimi. Niin mulle näytettiin näin, että Juha, että se on sama kuin 2 yhtä vahvaa miestä vääntää kättä keskenään. Kun mä tavallaan itse koitan muuttaa itseä pelkästään niin kuin omilla voimilla. Eli toisin sanoen, niin se muutos ei pääse tapahtumaan niin pitkään, kun se on sinun itsesi varassa. Kyllä. Mä pyörin tässä mustossa näin. Että ja vaikka niin kuin monesti, kun mä tarjoan jollekin ihmisille vaikka sen ratkaisun, millä se korjaa sen, niin se heti oivaltaa, että näin se on.
Mutta se koittaa hakea sitä ratkaisua, niin kuin itsekin on koittanut hakea sitä omasta mielestä. Ja tähän mä tarvin Jukka Ilmaria, tähän mä tarvin Kirania, tähän mä oon tarvinnut Liisaa, tähän mä oon tarvinnut tosi monia ihmisiä. Jos otetaan jotka tarjoaa mulle tavallaan sen, että katsopa Juha, täällä on tämmöinenkin. Niin. Eli onko näiden ihmisten tarkoitus tavallaan niin kuin laajentaa sitä näkökulmaa Joo. asioihin vai tuoda kokonaan uusi näkökulma? Se voi olla sekä että. Kyllä. Ja tavallaan se, että ja mun valinta on sitten, että otanko mä sen käyttöön. Mutta sitten tavallaan se, kun itsekin on oppinut sen, että tosimies pärjää yksin. Ensinnäkin se on yksi tavallaan se egon keino estää mua niin kuin muuttamasta. Että kyllä tosimies pärjää yksin, että ei tarvi auttaa. Ja sitten se, että mä voin niin kuin myöntää, että mä en ole välttämättä oikea sitä asian kanssa. Ja voi sanoa, että mitä viisaammaksi mä oon tullut omassa mielessä, sen tyhmemmäksi mä oon tajunnut niin kuin itseni. että, mutta tavallaan se egokin on semmoinen, että sä et saa olla tyhmä. Se kieltää se tyhmyyden ja sä joudut myöntää oman tyhmyyden, jos sä astut tavallaan tämän ulkopuolelle. Ja periaatteessa mitään kehitystä ei voi tapahtua niin kauan, kun mä en hyväksy omaa tyhmyyttä, tavallaan tyhmyyttä. Kyllä. Sanoit tässä aikaisemmin, että tästä ekosta, että monet ihmiset ikään kuin taistelee sitä vastaan ja pyrkii niin kuin pistämään sen niin kuin pois tästä päivätietoisuudesta. Onko tämä menetelmä väärä? On. Mikä on se oikea menetelmä? Hyväksyä. Hyväksyä. Että jos ego sanoo mulle, yksi ihan omasta elämästä muistan, kun työhulluus oli niin kuin huipussaan ja mä olin pyytänyt siihen niin kuin apua siihen, että mä en niin kuin jaksa enää tämmöistä elämää. Mä olin työnarkomaani ja painoin pitkää päivää ja mä muistan elävästi tuossa olohuoneen sohvalle. Mä olin päivän taas juossut tuolla täysiä ja 10 aikaa illalla niin kuin aivan rättiväsyneenä kaajuin tuohon sohvalle. Niin se mun mieli sanoi, että kuule Juha, että sulla on niin kuin tiskit tiskaamatta. Ja se vanha Juha oli aika hulluna kiroamaan sitä ja taistelemaan sitä vastaan ja näin, mutta sitten mä yhtäkkiä niinkö, että kiitos kun muistutat mua, että ihana kun muistutat, että mä nyt makkaan tässä. Että tavallaan se jos ajatellaan, että se mä eko vaikka arvostelee tai tuomittee tai sanoo, että oot huono tai riittämätön tai tyhmä tai, sehän totta. Miksi mä taistelen sitä vastaan, että mä oon monessa asiassa tosi tyhmä ja riittämätön ja kyvytön monessa asiassa. Kiinan kieltäkään osaa sanaakaan. Eli tavallaan se että samalla niin kuin taistelee sitä vastaan, niin sehän on turhaa taistelua, koska kaikissa meissä on vaikka riittämättömyys, huonommuus, tyhmyys. Kaikki me ollaan välillä kyvyttömiä, väsyneitä, saamattomia. Kyllä. Että jos mä niin kuin hyväksyn se, että tavallaan se voisi jopa ajatella näin, että se egon tehtävä, ego on niin kuin mun palvelija. Että se auttaa mua, se tuo tietoisuuteen semmoisia asioita, minkä kanssa mä vielä en ole niinku rakkaussuhteessa itseni kanssa. Että se niinku näyttää, että Juha, että sä et ole oman riittämättömyytesi kanssa vielä rakkaussuhteessa. Tai sä et ole oman huonommuutesi kanssa rakkaussuhteessa, jos se on se, mihin mä reagoin sen ekon sanomisesta, kun et osaa ja pystyy ja kykene. Kyllä. Ja tavallaan se korjaava toimenpide on se, että mä hyväksynkin sen oman riittämättömyyteni, huonommuuteni ja valitsen rakastaa itseä sitä huolimatta. Viisaita sanoja. Jos ajatellaan tätä sielua ja tätä ikuista minä-tietoisuutta, joka on tavallaan niin kuin se, mitä me pyrimme vapauttamaan, löytyykö sen vapauttamiseksi avain itsemme ulkopuolelta näistä muista ihmisistä taikka filosofioista vai mistä tämä avain löytyy? No, mä oon jonkun verran erilaisiin uskontoihin perehtynyt ja erilaisiin oppeihin. Ja jos ajattelee jotakin semmoinen, joka on mua eniten, joka on niin lähinnä minua, on zeniläisyys. Ja nimenomaan se alkuperäinen zeniläisyys, siitäkin on eri ja aikoinaan, kun mä hain sisäistä rauhaa ja meditoin ja mä koitin väkivalloin hiljentää mun mieltä, niin yksi lause muutti kaiken. Mä luin Oson kirjan semmoinen kuin meditaatiokirja.
Ja siellä luki, että meditaatio on kaiken olevaisen sallimista. Mm-hmm. Ja tämä tulee niin kuin zeniläisyydessä. Ja me on opittu tavallaan, en usko, että tämä on ollut Jeesuksen alkuperäinen opetus, vaan ihmiset on kääntänyt hänen opetuksia niin kuin päälaelleen. Mm-hmm. Eli tavallaan semmoisista asioista, jotka on normaaleja asioita, niin jostakin syystä ne on ruvettu kieltämään ja näitä opetettu taistelemaan niitä vastaan. Ja se aiheuttaa meille hirveästi kärsimystä. Me taistellaan omaa seksuaalisuutta vastaan, me taistellaan omaa miehisyyttä vastaan, me taistellaan omaa riittämättömyyttä, huonommuutta, kyvyttömyyttä vastaan. Ja se tuottaa meille kärsimystä. Mm. Että tavallaan kaikki kärsimys johtuu jostakin taistelusta. Mm. Ei itse siitä riittämättömyydestä, eikä pelon tunteista, eikä mistään muusta tunteistakaan. Eli palaamme taas hyväksynnän juurille. Kyllä. Mutta se, että tarvitaanko apua, niin kyllä mä oon sitä mieltä, että yksin pelkän itsensä avulla oman ongelmien ratkominen tai paraneminen tai henkistyminen, niin se on joko äärimmäisen vaikeaa tai täysin mahdotonta. Mutta ennen kaikkea se on kauhean typerää. Et miksi mä en ottaisi vastaan apua, jos sitä kerran niin tarjoamaan? Kyllä. Ja tämäkin on tavallaan se, kun meillä on voima ja vastavoima, niin se vastavoima on yksi keino, millä se pyrkii estämään tämän muutosta. Kun meillä aina on voima ja vastavoima. Mm-hmm. Ja se vastavoiman, ja tämä vastavoima on tärkeä oppia ymmärtämään. Monesti paljon tärkeämpi oppia tämän vastavoima ymmärtämään, joka on meidän kaiken sisällä. Mm-hmm. Ja kun tämän niin ymmärtää, miten, ja mun tehtävä on auttaa ihmisiä ymmärtämään, miten se vastavoima toimii. Silloin kun sä tiedät, miten sun vastavoima toimii, niin sä tiedät, miten sen kanssa pelataan. Mm-hmm. Kyllä. Jotkut ihmiset puhuu intuitiosta yhtenä tärkeänä välineenä tällä henkisellä polulla. Mitä intuitio sinulle merkitsee? Intuitio on se tavallaan sielutietoisuus, että se sielu, joka yleensä mitä enempi on saanut purettua näitä harharakenteita itsestä, mitä intuitio alkaa niin kuin toimia. Et mulla se toimii esimerkiksi sillä tavalla, että mä tiedän, mitä vitamiineja mulla puuttuu kehosta. Mm-hmm. Et mä oon pari kertaa käynyt mittauttaan omat arvot, ja mä oon kummallakin kertaa tiedä, mitä mulla puuttuu etukäteen jo. Kyllä. Mutta intuitiota voi myös kehittää pelkästään. Et voi olla valtavan hyvä intuitio ihmisellä, ja siitä huolimatta tämä tavallaan oma henkinen polku tai henkinen kasvu ei välttämättä ole kovin, tai sanotaanko, että ei ole niinku selvittänyt niitä omia ongelmiansa. Mm-hmm. Et voi olla intuitiota, mutta sen on huomannut, mitä enemmän ihmiset on saanut selvitettyä näitä ongelmia, niin myös intuitio on niin kuin parantunut. Että ihmiset niin kuin herkistyy. Eli kun on saanut näitä omia probleemia ja päässyt enemmän tasapainoon itsensä kanssa, niin myös siinä tilassa on herkeämpi kuulla sitten, kun vaan sitten oppii luottaa siihen. Mainitsit ja käytit sanaa kuulla. Tässä jos ajatellaan tätä intuitiota, niin onko intuitio viestinviejä tältä mainitsemalta sielutietoisuudelta? Vai mitä kaikkea tämä intuitio niin kuin tuo meille meidän tietoisuuteen? No intuitio on sitä, että mä pystyn tavallaan kommunikoimaan oman korkeamman itseni kanssa, mutta mä pystyn kommunikoimaan myös toisten korkeamman itsen kanssa. Mm-hmm. Ja mäkin on tosi monenlaisten selvänäkijöiden kanssa ollut tekemisissä tai tämmöisten ihmisten kanssa, jotka niin kuin välittää tietoa, niin mä koen, että suurin osa näistä toimii mielen tasolla. Mm-hmm. Että aika harva pääsee sinne sielun tasolle. Jukka oli yksi näitä, tai on edelleen vielä. Kävin Jukan tykönä pitkästä aikaa kylässä Helsingissä tässä muutama viikko sitten. Ja tavallaan niitä, mä koen, että ei hirveän paljon ihmisiä ei ole, jotka pääsee sinne sielutasolle. Ja silloin, kun tavallaan pääsee sinne sielutasolta, saadaan tietoa, niin silloin on mahdollista tehdä muutoksia. Silloin, kun mielen kanssa mielen tasolla työskennellään, niin silloin se on vähän niin kuin voisi ajatella, että normaali lääketiede hoitaa oiretta. Mm. Eli silloin, se tekee. Niin, silloin toimitaan mielen tasolla. Mm. Mutta silloin kun päästään sinne sielutasolle, niin sieltä päästään katsoa ne todelliset ongelmat. Mm. Ja se voi olla vaikka se, että ei ole terve suhde omiin rajoihin, ei ole terve suhde omaan seksuaalisuuteen. Mm.
Niin se voi olla se, ei ole terve sulle omaan tahtoon. Niin, tai hyvin yksinkertaisesti omat ajatukset voi olla pitää sisällä lähinnä semmoisia ahdistuneita ajatuskuvia ja tavallaan sellaista, olen nähnyt tavallaan sen, että kuinka ihmiset ruokkii itseään mitä ikävimmillä ja ahdistavimmilla ajatuskuvilla ja ihmettelevät, minkä takia he voivat niin huonosti. Kyllä. Eli tavallaan se meidän oma ajatus, minkälaisilla ajatuksilla itseämme ruokimme, niin vaikuttaa hyvin pitkälti siihen meidän omaan hyvinvointiimme. Kyllä. Ja tavallaan se on niin kuin opittua. Ja kun me opittu se niin varhaisessa vaiheessa, luin yhden tämmöisen tutkimuksen, joka väitti, että me oltaisiin 3-vuotiaana jo, me ollaan omaksuttu 90% kaikista asenteista, vaan tarkkailemalla sitä ympäröivää maailmaa. Ja tavallaan se yksi mun homma, ja mitä mä itteni kanssa teen, että tavallaan saa tämän harhamaailman niin kuin purettua, että mä saan yhteyden siihen niin kuin todelliseen tietoon, että mitä oikeasti tarkoittaa olla mies, mitä oikeasti tarkoittaa oma seksuaalisuus, mitä oikeasti tarkoittaa oma tahto, omat rajat. Ja kun nämä on tavallaan vääristynyt siitä, että me on opittu vääriä uskomuksia, niin silloin mä en niin kuin elä mun elämää. Ja tämä oli se syy, miksi mä jouduin masennukseen. Eli mä oon sitä mieltä, että masennus johtuu aina siitä, että mä oon hukannut itteni. Että vaikka mun ulkoisesti olisi hienosti asiat, kun ajatellaan maailman huipputähtiä, joka tappaa itsensä, joka on siis miljoonia faneja on, ja tuntuisi, että silloinhan se olisi kaikki hyvin, kun kaikki rakastaa ja pitää mua suurin piirtein Jumalana. Semmoinen ihminen tappaa itsensä. Mutta mä ymmärrän hyvin, koska tavallaan se ei saa olla oma itsensä. Kyllä. Se joutuu vetämään jotakin roolia, ja se vaikka kuinka rahaa paljon, mutta kun se ei saa olla oma itsensä, niin sillä ei hyvä olla. Sitten se vetää huumeita tai jollakin muulla tavalla tappaa itsensä, ja se jaksaa enää vetää tätä roolia. Kyllä. Olet hyvin asian ytimessä, kyllä. Miten on, Juha, sinun suvustasi löytyy tätä näkijän lahjaa? Onko tämä tullut tässä henkisen matkan myötä myös sinulle? Vai oletko kokenut, että se olisi tarpeellinen? Joo, kyllä se jollain tavalla on ollut niin kuin se, mä nimitän sitä selväkuuloisuudeksi, koska tavallaan ne tulee mulle niin kuin, jos vaikka jollakin ihmisellä joku ongelma, niin on ihmisiä, niin kuin Hirvosalo Jukka, joka näkee niin kuin auran. Ja se näkee siitä aurasta sitten asioita, ja se osaa tulkita sitä, ja näkee muun muassa jopa sairaudet, ja kaikki näkyy meidän energiakentästä. Mutta mulle tulee enempi niin kuin sanoina. Joo. Eli että käytän sitä nimen selväkuuloisuus. Ja se on mulla hyvin pitkään toiminut, ja mä nyt kävin tässä semmoisen oikein korkeakoulun tässä, se loppu tuossa vähän yli pari vuotta sitten, 2,5 vuotta sitten loppui se 4 vuoden koulu, missä mä menin semmoisen helvetin läpi, että yhdelle energiahoitajalle kerroin vähän pitemmän tarinan siitä, mitä kaikkea mulle on tapahtunut, niin se veti pitkää henkeä, kyllä miten sä oot vielä niin kuin hengissä. Ja nyt on pikkuhiljaa tointumassa tästä oppiläksystä, mutta että se vielä herkisti tätä mun intuitiota. Ja mä aistin energiaa vielä herkemmin tämän jälkeen. Kyllä, kuten sanoit, niin herkkyyttä voi kehittää ja välillä se kehityskaava menee sitten näiden vaikeiden asioiden kokemisen kautta. Mä luulen, että vain ja ainoastaan. Kyllä. Ja tavallaan se on semmoinen sulatusuuni, että siinä oli se oli juuri sitä tavalla ekon kuolemista. Mutta kun se tavallaan se kuoleminen ei käy kipiä. Ekon kuoleminen ei käy kipiä, mutta se taistelu. Niin. Ennenkö sä nostat kädet pystyyn, että okei. Okay. Kyllä, kyllä. Tämä oli mulla pakko tehdä, ja mulla on niin raju ja kova tahdonvoima, mutta kun tahdonvoima kääntyi mua itseä vastaan. Mutta että se vaati niin kovaa sen koulu, että tavallaan se vääränlainen tahdonvoima niin kuin murrettiin. Kyllä. Joo, erittäin mielenkiintoinen niin kuin tämä tähänastinen tarina jo ollut, että mihin vielä tässä kykenemmekään keskustelussa. Mitä ajattelet tavallaan näistä, jos puhutaan vaikka selväkuuloisuudesta ja tavallaan näistä viesteistä, mitä sitä kautta tulee, onko nämä sitä korkeamman minän tietoutta vai onko kysymys jostain muusta?
Kyllä mä sen näin koen, että koska niin kuin sanonkin joskus autetta, eli se energia on toisella. Silloin kun mä saan tavallaan sen niin kuin vaikka ohjeen tai opastuksen jollekin ihmiselle tai sen tievon, mistä joku ongelma vaikka johtuu, niin se energia on toisenlainen. Kun mä puhun sille ihmiselle, niin se energia on toisenlainen. Ja mähän en niin kuin koskaan ota enkä halua ottaa kantaa siihen, että niin kuin moni kysyy, että meinkö naimisiin ja otanko lopputili, niin mä en ole koskaan siihen kantaa. Että mä en anna koskaan semmosia, en ennusta kellekään, enkä sano, näin sun täytyy niin kuin tehdä. Mutta mä otan ymmärtämään, mitä se kokemus tarkoittaa. Että tavallaan mä annan semmoisia kysymyksiä, monesti mä annan enempi kysymyksiä kuin vastauksia. Että se ihminen itse hoksaa tavallaan itseltä kysyä. Että mä koen, että meidän ongelma ei niinkään ole se, että me ei saada oikeita vastauksia elämältä, mutta me ei osattu kysyä oikeita kysymyksiä. Kyllä. Ja nimenomaan oikeiden kysymysten esittäminen saattaa sitten kertoa hyvin paljon niin kuin niistä asioista, joita niin kuin täytyy oppia ja oivaltaa ja ymmärtää. Että jos me emme tunne oikeita kysymyksiä, niin emme voi myöskään saada oikeita vastauksia. Ja sitten tavallaan kun se ongelma on, että okei, että mulla on vaikka parisuhdeongelma. Niin monesti se on itsellä vaikea niin kuin huomata, että mistä se johtuu, koska sehän voi johtaa monesta asioista. Se voi johtaa siitä, että mulla ei ole terveyssuhde omaa seksuaalisuutta kohtaan, mulla ei ole terveyssuhde omaa maskuliinisuutta kohtaan, mulla ei ole terveyssuhde omaa persoonallisuutta kohtaan, omien rajoja, omaa tahtoa ja niin edelleen, tai useampia näistä. Niin tämä on myös sitä, mihin mä saan niin kuin tietoa, että hei, sä et ole tämän kanssa sinut. Ja sitten mä annan myös niitä työkaluja, että millä sä saat sen avattua, millä sä saat sen korjattua sen. Totta kai kukkaterapia, mitä työkseni yli 20 vuotta on tehnyt, niin se auttaa siinä myös. Mutta annan myös tämmöisiä, jos joku haluaa, niin mielellä ihan käytännön työkaluja, mitä on itse omassa elämässä käyttänyt ja huomannut, että ne toimii. Kyllä. Miten olet ajatellut sitä, onko tullut tämmöisiä kokemuksia vastaan, että kun olet pyrkinyt ohjaamaan ihmisiä tavallaan ymmärtämään sitä omaa kokemusta, omaa maailmansa, omia tilanteita, jotka askarruttaa, että se kysymykset esitetään jatkossakin vain sinulle, että ihmiset yhtäkkiä luovuttaisikin itse tavallaan ajattelemasta ja kysyy aina niitä kysymyksiä ja vastauksia, niin sinulta. Oletko törmännyt tällaiseen, koska olen hyvin monien kanssa keskustellut, jotka sitten on hieman tuskastuneitakin siihen, että ettekö te nyt ota omaa vastuuta elämästä ja pohdin niitä asioita itse? Joo. No, kun mä en sillä lailla, että tavallaan auttajia on niin kuin kahdenlaisia. Toiset on semmoisia, jotka ajattelee, että minä olen parantaja, minä parannan sinut. Ja taas mä ajattelen sillä lailla, että mä autan ihmistä parantamaan itse itsensä. Ja se jakaa vähän sitten porukkaa, koska paljon on ihmisiä, jotka tavallaan ajattelee, että se toinen niin kuin parantaa. Ja aina mullekin tulee välillä semmoisia ihmisiä, mutta että joko ne sitten luovuttaa, koska mä en ala tavallaan parantajaksi, vaan mä niin kuin ohjaan sitä ihmistä hoitamaan itse itsensä ja näin. Ja kaikki ei ole siihen valmiita, niin sitten ne luovuttaa ja hakee toisen sitten. Ja sitten joku on taas, on mulla muutamia semmoisia, jotka on tosi sinnikkäitä ollut. Että vaikka mä monta kertaa tavallaan palautan aina sen vastuun niin kuin heille, niin he on siitä huolimatta niin kuin jatkanut. ja sitten saanut kyllä apua, koska eihän se muutos aina tapahdu. Että monesti käy sillä tavalla, että mä saatan... Joku ihminen kysyy multa ongelmaa johonkin asiaan, niin mä annan sille, kerron mikä se mun mielestä on ja miten sä sen korjaat. Ja se ihminen sanoo, että okei, mä mietin tätä asiaa. Mä ajattelin, kuule, sä voit miettiä sitä 500 elämää, mutta mikään ei muutu. Mutta jos sä alat tekemään, niin kuin mä neuvon sulle. Ja monesti menee ihmisten kanssa tosi pitkään, että ne, niin kuin itsekin, mä olin kuullut armollisuudesta ja lukenut paljon, meni monta vuotta ennen kuin mä aloin tekemään sen kanssa töitä. Kyllä, kyllä. että joskus, toisaalta sekin on niin kuin oikein, että mä kerron, annan työkalut ja se ei käytä, mutta sitten kun se on 538 kertaa
saanut sen saman työkalun, niin se ehkä alkaa käyttää sitä. Ja sitten lähtee muutos tapahtumaan. Mutta tavallaan, että ettei nämä 537 kertaakaan mennyt niin kuin hukkaan. Aivan oikein, aivan oikein. Sitä ei koskaan tiedä, että joko se seuraava kerta on se hetki, niin, kun ihminen todellakin oivaltaa, että hänen on itse tehtävä ja kuljettava se polku, että kukaan muu ei voi sitä kulkea sinun puolesta. Eikä voi ongelmia ottaa pois. Kyllä. Puhuit tästä korkeammasta minästä ja myöskin tästä tietoisuuksien integraatiosta. Mikä on sinun näkemyksen mukaan semmoinen niin kuin korkein henkinen päämäärä, jota meillä henkisenä olentoina on asetettu? Mikä on sinun näkökulmasi tähän tietouteen ja tietoisuuteen perustuen? Niin mitä ajattelet? Mulla oikeastaan ei ole koskaan ollut mitään semmoista päämäärää. Että mä oon vaan tavallaan elänyt hetken kerrallaan ja kun mä oon tiedostanut, että mulla on joku ongelma, sitten mä oon niin kuin työstänyt sitä. Mm-hmm. Että mulla ei ole semmoista tavoitetta, ei ole, että mä pyrkisin johonkin, vaan se, että mä pyrin vaan minimoimaan kaikki mun niin kuin mielen ongelmat ja ongelmat, että mulla on hyvä olla. Mm. Pääsemään ja, niistä haitallisista uskomuksista eroon. Kyllä, kyllä, ja peloista vapautua ja näin. Kerran muistan, meillä oli Hirvostalon Jukan tykönä tämmöinen kasvupiiri. Siellä meditoitiin yhdessä ja keskusteltiin näitä henkisiä asioita ja se oli tosi ihana ja hyvä siihen elämänvaiheeseen ja se kesti useamman vuoden siellä. Ja sitten oli yksi semmoinen ilta, missä me jokainen sitten sai niinku esittää jonkun, että mitä mä niinku toivon tai tahdon elämä tai päätän olla. Ja muut sitten näin sanoo, että näin olkoon ja tavallaan niinku lähettää positiivista energiaa niiden ajatuksille. Ja mulla vaan jostain tuli semmoinen ajatus, että mä tahdon rakastaa kaikkia niin kuin Kristus rakastaa. Ja ehkä silloin elin pikkusen jalat irti maasta, joskin elämä on myöhemmin kyllä puottanut alas, niin hirvossa Jukka katsoi mua vakavasti silmiä, että oppa rohkea jätkä. Ja mä sitten ajattelin sillä hetkellä, että no mitä rohkeutta, että sehän on totta kai, että naks vaan kuule tästä kaikki näin. Ja sitten vasta jälkeenpäin niin tajusin sen, että jos mä tämmöiseen asetan itselle, niin mun täytyy purkaa kaikki ne paskaa pois, mikä tämä esittää. Mutta edelleen mulla on tämä tavoite. Ja mä en tiedä, onko se tässä elämässä tai seuraavassa, tai, koska mä oon hänet kohdannut. Ja taas toisaalta, voiko ylevämpää periaatetta ihminen itsellensä asettaa? No joo, mutta että en mä sitä sillä lailla niin mieti, enkä tämä nyt vaan tuli mieleen, kun kysyit, että ei se ole semmoinen, mitä mä niin miettisin, että mihin mä niin pyrkisin. Mutta se on kyllä huikea kokemus, kun hän on mulle kerran ilmestynyt. Haluatko kertoa tästä kokemusta hieman tarkemmin? Se on niin voimakas kokemus. Että kaikki aika on käytössä. Okei. Tuossa parvekkeella meditoin tuossa ja ihan normaalisti yleensä mun meditaatiossa ei ole, mä vaan hiljennyn, että ei mulla ole semmoisia mitään kaavoja sen kummemmin, että oon vaan siinä ja katon mitä tulee ja käsittelen asioita, jos nousee jotakin mieleen, niin käsittelen niitä. Ja sitten jostakin syystä tuli vaan mieleen semmoinen, kun yleensä olin erilaisissa meditaatioryhmissä käynyt ja siellä sitten ihmiset kertoo, että he oli semmoiseen mestari tuli hänelle sinne meditaatiossa ja semmoinen arkienkeli tuli ja semmoinen tuli hänen meditaatioon. Ja mä sitten ajattelin, että no mäpä haluan nyt kerrankin kohdata mahdollisimman korkean niin henkisen olennon. Ja sieltä hän tuli, tosi korkea opettaja, eli perkele. Ja mä katoin häntä niin kuin silmästä silmään ja mä olin onneksi jo aika tietoinen näistä asioista. Koska mä tajusin, että mä pelkään tuota tyyppiä maajoon. Ja mä näin sen, mä katoin sitä sarvipäätä silmiin ja mä näin hänen silmistä, että hän kaikkea muuta, tai hän pelkää mitään muuta kuin yhtä asiaa. Ja näin se hänen voima, mikä valtava voima hänellä on. Ja hän ei pelkää mitään muuta kuin yhtä asiaa elämässä. Ja se on rakkaus.
ja se näkyy hänen silmistä. Ja mä katsoin häntä silmiin ja sanoin, että hei, mä rakastan sua. Ja sitten hän hävisi ja tuli mestari Jeesus. Rakkaus on korkein voima. Ja tavallaan se mihin mä sen, mitä mä ymmärsin siitä, että se polku on sitä, että mä kohtaan sen oman perkeleen. Mm. Ja katson sitä silmät, niin mä rakastan sitä. Enkä taistele sitä vastaan. Että mun täytyy, ja sen oman perkeleen mä kohtasin 4 vuoden aikana niin tosi rankalla tavalla. Mm. Mutta selvisin siitä. Eli mä tiedän, kuinka sen kanssa toimitaan. Yhden suuren elämän opetuksen olet kyllä käynyt lävitse. Joo. Että se oli semmoinen, muutaman kerran olen, niin kuin, hänen energiaan on sitten jossakin meditaatiossa, on tunnissa sitä energiaa, siis se, jos jotakin kuvaa, että energia on lempeys. Semmoinen käsittämätön lempeys, mikä hänessä on. Ja tietenkin se mieli jälkeenpäin sitten alkoi sitä, että no olikohan se totta ja kuvittelinko mä vaan tämmöistä ja näin. Mutta siinä hetkessä, kun se oli, niin ei siinä ole mitään epäselvää. Mm. Niin sitten oli Karppisen Alva oli kerran täällä mun tykönä, ja Alva on joka jälkeen toinen, ketä mä arvostan tosi korkealle henkisissä ihmisissä. Että ne on 2 semmoita, ketä mä suomalaisia arvostan. Mm. Arvostan tosi korkealle heitä ja heidän osaamista, tietämistä. Ja ennen kaikkea Alvalla se, kun se on niin kuin, Alva elää oikeasti sillä, että se ei puhu, se elää. Se on. No aivan. Se on. Niin niin Alva jotakin konsultaatiota mulle sitten piti, ja mä en puhunut mitään tästä kokemuksesta Alvalle, niin Alva sitten loppui vaan tuumaan, että niin se henkilö, kenet kohtasin, niin se oli hän. Mm. Aivan. Henkiolantona. Niin. Ja koen, että hän on kyllä mä niin opettanut sillä, että olen häntä niin pyytänytkin avuksi, ja oli semmoinen jakso, useamman jakson, missä koin, että hän toimi mulle opettajana sillä, että sain varsinkin niin hänen tämmöisiä opetuksia, että mitä hän niin opetti, niin auttamaan ymmärtämään, mitä ne oikeasti niin tarkoittaa. Mm. Ja ehkä merkittävin mulle on se, että kun te teette niin kuin minä teen, rakastatte toinen toistanne, niin rauha ymmärtyy ylempiä olevan teidän osanne. Mm. Eli tavallaan se, jos mulla ei ole rauha jonkun kanssa, jonkun asian kanssa, vaikka se oma riittämättömyyteni tai vihan tunteetteni tai surun tunteetteni kanssa, niin silloin tavallaan mä en suostu rakastamaan niitä. Ja itseään niiden kokijana. Niin se on se toinen toistaa. Mm. Ja tämä on se työkalu, mitä mä oon sitten käyttänyt itteni kanssa, että mä oon pyrkinyt luomaan ja luonut rakkaussuhteen. Että mä en enää taistele omaa riittämättömyyttä tai vihan tai surun tunteita, vaan mä jalostan ne rakkaussuhteeksi. Mm. Että toimii minusta niin kuin rakkautena. Niin silloin mulla on rauha niiden kanssa. Ja mä voin suuttua. Mm. Ja mulla on täysi rauha. Se on hurjaa tunne. Mä ekaa kertaa, kun pystyn suuttumaan rauhantilassa. Eli panemaan rajat. Viha-energia on yksi väärin ymmärretympiä niin kuin henkisen tai ihmisyyteen kuuluvia asioita. Mm. Et viha-energia on välttämätön, että sä voit olla oma todellinen itse. Koska viha-energia on sama energia, millä me laitetaan rajat. Ja periaatteessa ilman rajoja sua ei olemassakaan. Mm. Kyllä. Itsensä rakastaminen on ehkä kaikkein haastavin. Muita on helppo neuvoa. Tehtävä. Toista elämää on helppo korjata. Niin, kyllä. Ja olen puhunut monien ihmisten kanssa ja hyvin monet ihmiset on tuonut esille sitä itsensä rakastamisen merkitystä ja tärkeyttä, mutta kuitenkin se, että pystyy todella antamaan vaikka itselle anteeksi ja hyväksymään itsensä sellaisena kuin on, niin on välillä hyvin vaikeaa. Se on raakaa työtä. Mm. Ja se ei tapahdu itsestä. Kyllä. Mä oon niin perinnyt omilta vanhemmilta järkyttävän armottomuuden, joka on vienyt mua 2 kertaa burnouttiinkin, niin tai 3 kertaa, niin. Se tavallaan armollisuuden opettelu, se on ollut pitkä tie. Mm. Ja kuitenkin, kun tavallaan mä ajattelen näin, että se minun Jumala, jos se nyt olisi tämmöinen hahmo, mitä mä en usko ollenkaan, että se on mikään tämmöinen valkopartainen mies, vaan se on tämmöinen tietoisuus. Mm-hmm. Niin tavallaan se mun Jumala on armon Jumala. Mm-hmm. Että se elää siinä armossa. Ei se tuomitte mua, eikä mistään. Mm-hmm. Vain mieli tuomitsee. Mieli tuomitte, kyllä. Että minun Jumala, jos se olisi hahmo, niin mitä tahansa mä päätän tehdä, niin hän tuumaa, että näin olkoon. Mm-hmm. Ja totta kai
Että me, sitähän se vapaa tahto tarkoittaa. Totta kai mä maksan kaikista, että mitä. Niin, kyllä. Ja toisaalta minkä tahansa tien valitsemme, niin loppujen lopuksi niin jonain päivänä se perille pääsy on kuitenkin edessämme, vaan ehkä käymme pidemmän kaavan kautta kuin valitsemalla sen rakkauden heti. Joo. Mulle kerran näytettiin yhdessä meditaatiossa jostain syystä, miten tämä maailmankaikkeus on niinkö syntynyt. Eli miten se alkuräjähdys on tapahtunut, miten nämä kaikki planeetat ja tähdet ja kaikki ja ihmiskunta on kehittynyt. Ja sitten myös sekin, miten se jossakin vaiheessa päätyy takaisin, lähtee niinku pienenemään ja sitten se häviää kokonaan. Jää vaan pelkkä tietoisuus. Mutta se mikä oli hauskaa siinä, niin mä näin sen, että jokaisen sielun välillä on tämmöinen hopea lanka. Että me vedetään aina puolemme just niitä oikeita opettajia. Eli tavallaan, että ei ole sattuma, että mulla on vaikeuksia, hankaluuksia ihmisen kanssa. Ne on tarkoituksella mun elämässä. Mutta se, että opinko mä niistä. Ja kun mä näin tämän, mä nauroin kippuraansa, että mä en oikeastaan voi olla henkisesti kasvamatta ja kehittymättä. Nimenomaan. Että aina se elämä järkkää aina just parhaan mahdollisuuden oppia jotakin ja oivaltaa jotakin. Mutta oivallaanko mä sen? Vai taistelenko mä sitä vastaan? Ja esimerkiksi, että mä en voi olla kasvamatta henkisesti, mutta mä voin tosi paljon sitä hidastaa tai nopeuttaa. Siihen mä pystyn tekemään. Mutta mä en voi sitä pyyhkäistä pois. Että se on, haluttiin tai ei. Me ollaan kasvun polulla, oppimisen polulla jokainen, haluttiin tai ei. Kyllä. Että sä voit vaikeuttaa sitä, sä voit nopeuttaa sitä, sä voit hidastaa sitä. Siihen voi vaikuttaa tosi paljon, mutta ei määrättömiin. Ja niin kuin omalla kohdalla vaikka essikoira omien sairauksien kautta, mulla meni varmaan yli vuosi. Mä koitin hoitaa, tehdä kaikkeni ja ei mikään siihen auttanut. Ennen kuin mä tajusin, mitä se opettaa mulle. Ja sitten kun mä tajusin, ja mä suunnattomasti häiritti ja ärsytti, ja mä voin tosi paha ja huonosti, kun mä näin, että toisella on paha ole ja toinen ei ole kunnossa eikä terve, niin se tuotti mulle valtavasti kärsimystä. Ennen kuin mä tajusin, mitä se mulle opetti. Koska periaatteessa yksi mun oivallus, mitä mä oon tämmöisessä valaistuneessa tilassa kokenut, missä mä sain elää siinä tietoisuudessa, että ei ole mitään ulkoista. Sinä oot minä. Koira on minä, kaikki on minä loppupelissä. Kyllä. Ja kun mä tämän tajusin, vaikka mä tätä muille opetin, mutta kun itsensä kanssa sokia, niin se lakkasi häirittämästä. Eikä mennyt pikkusen aikaan esiin sitten kuoli. Se ei tarvinnut enää opettaa sen kanssa. Eli tavallaan luopuminen tässä oli sitä, että sä olit löytänyt sen itsestäsi sen Essi-koiran. Kyllä, tajusin, että Essi on minä. Ja mitä se Essi tavallaan viestittää omasta minuudesta semmoista, mitä minä en itseni hyväksy. Meitä he ärsytä toisissa mitkään mukaisia, mitä mä en itselle hyväksy. Näin siinä useasti käy. Mutta se on monesti vaikea. Tähänkin varmaan, jos olisin joltakin ammatti-ihmisiltä kysynyt tätä asiaa ja esittänyt tämän asian näin, niin olisin varmaan sen, mutta... Kyllä. Äärettömän kiehtovia kokemuksia ja ajatuksia ja tietoisuutta jaat omasta elämästäsi tässä. Mennäänkö hetkeksi hieman maanläheisimpiin sfääreihin? Toimit viimeisen 20 vuoden aikana kukkaterapeuttina. Voisitko hieman avata tavallaan tätä, että mitä kukkaterapia on, mitä sillä pyritään saavuttamaan? No, kukkaterapia lähti 30-luvulla semmoisen englantilaisen lääkärin tai lääketieteen tohtori, patologi, bakteriologi ajatuksesta, kun hän niin kuin haki tai hänelle niin kuin lääkärinä riittänyt, kun puhuttiin oireen hoitamisesta. Että monesti lääke hoitaa oiretta, ei syytä. Ja hänelle ei riittänyt se oireen hoitaminen, vaan hän ajatteli, että niin kuin lopullisesti parantaa ihmisiä. Ja hänelle itselle kävi sitten niin, että hän sairastui niin vakavasti, että hän hetken aikaa oli fyysisesti kuolleena. Ja kun hän palasi sitten sieltä kuitenkin, teki comebackin tänne takaisin, niin hänelle siellä jotenkin valaistui, että meillä on tavallaan kolme kehoa. Meillä on fyysinen keho, meillä on tunnekeho ja meillä on henkinen keho. Ja henkinen keho tarkoittaa minun suhdetta itseä kohtaan. Nämä kaikki on energiaa. Ja ei riitä, että hoidetaan pelkkää fyysistä kehoa, vaan myös tunne-elämä ja henkinen puoli täytyy saada tasapainoon. Ja kukkaterapia hoitaa, kun se on myös niin kuin energiaa, niin se auttaa niin kuin
tasapainottamaan, eli niin kuin palauttamaan sen alkuperäisen tilan. Mm-hmm. Ajatellaanko tavallaan niin kuin tässä kukkaterapiassa näiden tuoksujen kautta vaikuttamaan vai sen nesteen, mitä tämä sisältää? No, kukkaterapia monesti sekoitetaan tähän, mistä mainitsit, tähän aromaterapiaan. Joo. Mutta kukkaterapia lähinnä muista hoitomuodoista on homeopatia. Mm. Eli kukkatipoissa ei ole, niin kuin tässä on vaikka mustikka, on tuota, näistä Franssilan tipoista, niin siinä ei ole kasvin aineosia. Siinä on pelkästään sen kukan tai kasvin niin kuin informaatio, eli DNA. Mm. Ja nyt amerikkalaiset tiedemiehet oli löytänyt jo ihmisen DNA-ketjusta voikukan DNA. Jostain sattumalta luin tämmöisen artikkelin. Ja mä uskon, että jos ne voitais niinku tutkia tämä ihmisen DNA-ketju, joka on niin valtava informaatio, että ei maailman huipputietokone pysty sitä tutkimaan, että se on niin iso informaatio. Mutta jos se voitais tutkia, niin mä uskon, että löytyisi kaikki luonnon kukkien ja kasvien ja myös kivien DNA löytyisi meidän niin kuin DNA-ketjusta. Mm. Eli niin kuin monet idänopit puhuu, että ihminen osaa luontoa ja luontoonsa ihmistä. Ja nyt kun tavallaan se jokaisella kukalla tai kasvilla on tietty informaatio, ja se auttaa niin kuin henkisellä puolella muistamaan sitä alkuperäistä informaatiota, jonka tavallaan meidän mieli on niin kuin väärentänyt. Väärät uskomukset on väärentänyt. Mm. Ja se, miten se käytännössä näyttää toimivan, niin kun meillä on tavallaan niin kuin alitajunta, joka sisältää ne rajoittavat käsitykset, mistä meillä välttämättä ole mitään tietoa. Mm. Me ei tietää, että mulla on joku pelko. Se vaan kuitenkin jatkuvasti rajoittaa mun elämää. Niin se nostaa nämä pintaan ja ottaa käsittelemään. Et se ei tavallaan ota niitä pois. Ja niin kuin moni ihminen on sanonut, että tiedätkö, kun hän on kuule sun tippoja käyttänyt, niin hänessä on tullut tämmöinen niin kuin piirre esille. Tai se on tuonut sitten hukatipaat tämmöiseen piirteen, mikä heistä ei tunnu kauhean kivalle. Niin sitten mä ajattelin, no kuule, ei se ole tuonut, sä näet sen nyt. Koska ei sitä voi muuttaa. Mm-hmm. Ja mä kerron ihan omasta elämästä yhden esimerkin, kun mä oon 20 tai pitkään tehnyt töitä oman sisäisen rauhan kanssa. Ja nyt mä oon alkanut niin kuin vuoden alusta niin kuin työskentelee materian kanssa. Että mä haluan raha-asiat laittaa kuntoon. Ja mä oon sen kanssa tehnyt töitä. Ja käyttänyt kukkatippoja. Niin mä yksi kerta mainoslehtiä. Lehtiä tuli postilaatikosta. Ja mä sitten kaikki mainoslehdet nakkasin roskiin saman tien. Ja sillä ajatuksella, että ei mulla kuitenkaan varaa näitä ostaa. Ahaa. Että mulla on tämmönen ajatus täällä. Tämmönen uskomus. Kyllä, tämmönen uskomus, että nyt tää niinku muutetaan. Mm-hmm. Ja monesti se muuttaminen tarvii tavallaan sen, että mä täytyy tulla tietoiseksi niistä alitajuntaisista uskomuksista, jotka luo meidän elämään meidän tiedostamattamme. Mm. Ja tämä alitajunnan puhistaminen voisi ajatella, että on niin kuin yksi tapa ajatella sitä meidän henkistä kasvua, että mä saan tyhjennettyä tämä mun niin kuin alitajunta. Mm. Mutta se, että en usko semmoisia hoitomenetelmiä on, että jotka tavallaan ottaa ne pois, vaan sun on niin kuin tiedostettava ne, ja totta kai monia muitakin keinoja, millä niitä voi niin kuin nostaa pintaa sieltä ja tulla tietoiseksi ja näin, mutta että jollakin tavalla mä koen, että sitä mun alitajuntaa ei voi kukaan muun muuttaa kuin minä. Mutta siihen voi olla, on työkaluja, mikä helpottaa sitä prosessia, nopeuttaa sitä prosessia. Onko nämä kukkatipat yksi tämmöinen keino nopeuttaa sitten sitä prosessia vai puhutaanko me jostain muusta? Joo, ne on nimenomaan näin, että mä koen, että kukkatipat oikeastaan mitä ne tekee, ne auttaa tulemaan tietoiseksi. Mutta sitten myös ne kyllä vahvistaa, ja sama toimii tunne-elämän kanssa, että jos on vaikka sulla on käsitys, että se viha-energia on syntiä ja kielletty, ja sitten se rajoittaa elämää aika lailla, koska ei uskalla panna rajoja. Sitten on se kiltti poika ja kiltti tyttö. Niin se korjaus tulee sillä, että täytyy tavallaan oppia hyväksymään ensin se oma viha-energia eteen, että minussa on se viha-energia. Ja sen jälkeen alkaa jalostamaan sitä viha-energiaa siihen muotoon, että mä uskallan sanoa ei. Tai mä uskallan tehdä sillä lailla, kun mä haluan, että jos vaikka
elämän kumppani on kauhean sairaan mustasukkainen ja mä itse rakastan, niin kuin mä rakastan tanssia. Onneksi mulla ei sitä ongelmaa ole. Mutta että monilla kuulee, että haluaisi tanssia, mutta ei uskalla, kun vaimo on mustasukkainen. Mm. Ei uskalla elää sillä lailla, kun oikeasti niin kuin haluaisi elää. Että antaa tavallaan toisen niin kuin rajoittaa itseä. Ja väistämättä tämä johtaa niin kuin ahdistuneisuuteen ja masentuneisuuteen. Ja myös varmasti ei se sitä suhdetta paranna mitenkään. Kyllä. Jos otetaan nyt vaikka ihan sellainen konkreettinen esimerkki, että vaikka asiakaskeissi, eli on, vaikka minä nyt haluaisin tietää, että kuule Juha, voisit sä jollain tavalla jeesata mua siinä, että mä oon vähän tyytymätön tähän työhön, mitä mä teen nykyään, ja mä haluaisin vähän jotain muutosta. Onko sulla olemassa joku keino tähän? No tietenkin yksi keino on henkilökohtainen tippasekoitus. Eli se, mä teen ne kukkatipat sillä lailla, että mä hiljennyn hetken aikaa, meditoin vähän aikaa, että mä pääsen semmoisen meditatiiviseen tilaan. Ja sitten sanon, että kiitos, että mä saan tietää sen tippasekoituksen, joka tälle ihmiselle parhaalla mahdollisella tavalla auttaa hänen niin kuin korkeamman tahtonsa mukaisesti. Mm-hmm. Ja sitten mä käyn semmoisen listan läpi. Ja mulle tulee vaan tieto, että tää ja tää ja tää. Mä en sen kummemmin näe se ihmisen asioita ja että mitä sille kuuluu tai sairauksia tai mitä tämmöistä. Mä saan tietää vaan ne aineet. Ja sitten mä teen sen tippasekoituksen ja sä käytät sitä ja se lähtee pikkuhiljaa avaamaan sitten niitä asioita. Koska tavallaan se sun sielu tietää, mitkä ne asiat on. Ja se lähtee pikkuhiljaa sieltä niitä sitten niinku avaamaan ja ehkä sä hoksaat jossakin kohtaa, että hei, että miksi mä ajattelen näin. Tai yhtäkkiä saattaa olla joku asia, että mikä sua olisi ehkä kiinnostanut, joku toinen harrastus, joku toinen työ olisi sua kiinnostanut, mutta että sulla on jotain alitajuntaisia pelkoja, joka estää tavallaan sitä niin siihen niinku tutustumasta, aloittamasta. Niin sä ehkä huomaat, että hei, että mua kiinnostaisi tuo asia, mutta kun mulla on tämmöinen pelko. Ja sitten kun tarkastelet sitä pelkoa aikaisin, niin sä huomaat, että hei, että eihän tämä oikeastaan ole mikään iso pelko. Mäpä lähden testaamaan. Eli voidaanko puhua, että tavallaan kukkatipat johdattaa tätä ihmistä, jolle nämä kukkatipat on niin kuin annettu ja myönnetty, niin oman ymmärryksen lähteelle, jossa pohditaan sitä, että minkä takia minä ajattelen niin kuin minä ajattelen ja mitkä on ne keinot, joilla minä voin muuttaa tätä. Onko tämä kukkatipa ikään kuin tämmöinen henkinen energia, joka laukaisee pienen muutoksen, sysää eteenpäin tätä ihmistä. Yleensä näin. Että, ja myös auttaa tulemaan tietoiseksi, kun meillä on tavallaan niin kuin kaksi eri keskusta, jotka ohjaa meidän elämää. Toinen on se opittu minä, joka me lapsena opittu, kuinka mun kuuluu niin kuin elää. Ja toinen on sitten niin kuin sielu. Mutta kumpikaan näistä ei ole tietoisuus, vaan tietoisuus tavallaan kehittyy näiden niin kuin yläpuolelle. Ja tietoisuus on semmoinen, joka tarkkailee, että okei, että Juhan mieli nyt haluaisi tuota ja sielu nyt haluaisi tätä, mutta kun tuossa mielenrakenteessa on niin paljon kaikkia pelkoja, että ei se uskalla tehdä ja näin. Ja sitten se tietoisuus tekee niitä valintoja. Niin tavallaan se, mitä kukkatipaa tekee, näyttää tekevän, että se lisää tätä tietoisuutta. Että se auttaa huomaamaan, että okei, tämä on mun mieli, joka on tätä mieltä. Ja siellä on tätä mieltä. Aivan. Että tavallaan erottelu, myös parantaa sitä erottelukykyä. Ja sitten jollakin tavalla niin kuin mä koen, että pelkojen kanssa, kun se todellinen pelko on monesti semmoinen niin kuin hiiren kokoinen. Mutta kun se mieli on tehnyt siitä tämän talon kokoisen, niin se talon kokoinen pelko on semmoinen, jota mä en edes uskalla katsoa sinne päin. Mutta niin kukkatipat, kun ne laittaa asioita oikeisiin mittasuhteisiin, niin se pelko pienenee, että ahaa, tuolla olisi tuommoinen asia, joka minua vähän kiinnostaisi ja se pikkusen kyllä jännittää ja minulla on perhosia vatsassa, mutta mä uskallan kuitenkin niin kuin toimia. Kyllä. Tai niin kuin yksi hyvä ystävä tuolta silloin tällöin aina ohjasi mulle muutamia kukkatippa-asiakkaita ja hän sitten soitti mulle ihan muissa asioissa ja sitten ohi menee kysäsi, että no tilasko se, en nyt muista nimeä, mutta sanotaan vaikka, että Ritva. Tilasko Ritva sulta kukkatippoja? Mä ajattelin, joo, tilasin. Että hei, älä sille paa tuota erotippoja, kun sillä on hyvä mies, että kun ne kolme muuta naista, jotka tilaa tippoja, ne kaikki on ero. Vai näin, että käsipäskään. Mutta tavallaan, että sai tehtyä sen, mikä niin kuin kuuluu tehdä. Kyllä. Että se jostakin syystä vaan joku pelot tavallaan esti sitä toimimasta sillä lailla, kun oikeastaan olisi niin kuin kuulunut tehdä. Kyllä.
Juha, viimeisen kysymyksen aika. On aika sinun nyt kertoa sinua katseleville henkilöille, että mikä on sinun sanomasi ja keskeinen ajatus, minkä haluat jakaa heille, minkälaisen? No kyllä mulle se tärkein asia elämässä on se, että on niin kuin hyvä olla itsensä kanssa. Et pystyy olemaan rehellinen itselle ja et jos tuntuu, että on niin kuin paha olla itsensä kanssa, niin kyllä mä suosittelen, että kannattaa käyttää kaikki mahdolliset ja mahdottomat keinot, millä niin kuin selvittää, että mistä tämä mun paha olo johtuu, koska yleensä itsestään se ei niin kuin häviä. Ei se parane sillä, että mä vaihan kumppania tai saan sen hienon auton tai kultakello ostettua, niin se on aika lyhytaikaista vaikutusta. Mutta se oma sisäinen rauha, se ei tule aina hirveän helpolla, se on oma polku, mutta se polku ehdottomasti kannattaa käydä. Ja musta esimerkkinä, tämä on niin hieno tämä esimerkki, ennen vanhaa oli semmoinen mainos, radiolinjan mainos muistaakseni, kun ennen vanhaa piti vaihtaa vielä numero, jos vaihtoi liittymä. Niin sitten oli se mainos semmoinen, joka kuvastaa musta tätä henkistä kasvua ja ihmisyyttä aika hienosti. Niin sillä kaksi kaveria rantasaunassa sauno, heitti löylyä ja sitten ne meni siihen rantasaunan terassille ottamaan olutta. Mutta se rantasauna oli moottoritien ihan siinä rampilla ja oli syksy ja loska-aika. Ja aina kun joku rekka jo ohi, niin se rapa lensi niiden päälle, kun ne istui siinä joista olutta. Niin se kaveri sanoi toiselle, että et ole ajatellut muuten vaihtaa tämä saunan paikkaa. Niin se toinen kaveri tuumaa, että se on niin hankalaa. Et meillä kaikilla on vähän se, itsemme kanssa enempi tai vähempi on semmoisia paikkoja, missä meillä on hyvä olla itsemme kanssa. Ja tämä vaatii, tämä kaveri olisi joutunut ensinnäkin miettimään, että no mikä on se parempi paikka tälle saunalle ja hommaamaan kuljetuskalusto ja tekemään vähän töitä, että sen eteen, että se olisi vaihtanut saunan paikan. Mutta tavallaan se loppuelämän saunominen olisi ollut paljon nautinnollisempaa. Niin tämä on vähän sama niin kuin sillä, että meillä on kaikkia huolia, murheita, pelkoja, ne on kaikki selvitettävissä. Ja sen jälkeen se loppuelämä on niin kuin huomattavasti helpompaa ja valoisampaa. Rohkeus muutokseen. Niin. Kiitoksia Juha Tuulinen. Kiitoksia, kiitos.